huomenta, tänään olisi perjantai ja tänään olisi day in my life. Ääni kuulostaa kyllä. Mä vihaan talviaamuja, siis ne on oikeasti... Siis mulla ei kyllä hirveän ruokailla ollut mitään idea, mitä mä söisin. Mä ei tässä jaksa muutakaan kuin ottaa sit vaikka... Tänään mulla ei aikaa nyt mikään rikoisempaa meikkiä. Mä laitan oikeastaan aika perustella se. Mun kuitenkin seuraa aika, että mä laitan oman kerroksen tähän ja yritän pitää mahdollisimman naturaalina. Tässä kohtaa uutta meikkivuodetta. Täällä on ihan hirveä kylmä. Mä ajattelin, että mulla on tossa hyvin aikaa ennen kuin siinä on loppunut koulu, koska mä pääsen ja siinä on loppu käymään. Niin mä ajattelin käyttää ajan ja mä etin jonkun ulkoliikuntaa ja oistin. Täällä on kyllä niin paljon hiihtäjiä, että mä en uskalla mennä tonne. Tällaista ollaan. Mä tulin mussiin luonto. Mä en ehdi mihinkään uimaan enkä mihinkään, mutta tulinkin vietti muutama tunti olla siskon luona touhu tässä touhumassa sen kanssa. Eikö minusta just tai ei luota kiitos. Hyvä. Näitä on ollut lapsena, nämä on oikeesti niinku best edelleen. Mä ostin Nalalle herkkuja ja me kokeillaan näitä. Ei. Hyvä. Hyvä. Hieno. Hyvä Nala. Mä siis katon YouTubea tässä. Ja Nala kattoo näköjään myös. Siis mä oon pienenä, siis oikeesti oli niin best saada näitä. Charlie Brown, I can tell you what Christmas is all about. Lights, please. They were so afraid, and the angel said unto them, "Fear not. For behold, I bring you tidings of great joy." Nyt olisi hyvä aika mun alkaa editoimaan jo tätä. Ja en mä enää tee muutakaan alkaa kuin editoida tätä videota. Joten tää päivä on siis tässä. Muista kun ei tilaa mun kanava. Se olisi moikka!